Voi tää lähteekin. Kutku tää ei oo vaan missään. No ei se. Vittu kun laukes punto sinne mökin pihaan taas. Auto joka ei kulje, niin se ei ota eikä anna. Että... Tää on Heinolan Sinilähteen kirkko. Mut on muun muassa kastettu tässä. Silloin kun taivas oli vielä sininen ja moottoritie ei pukannut lyijyä kaaliin tosta lehtikuusikon takaa. Kyllähän se, että kun rockbändi syntyy Heinolaan, täytyy olla helvetin aktiivinen ja sillä se kehittää taas sellaista me vastaan maailma henkeä. Ja sitten heinolalaisuudesta voi sillä olla ylpeä, että kunhan tää on aika rouhea paikka kumminkin. Vaikkakin täällä on nättejä puistoja, tänne on kiva tulla kuolemaan, mutta... Kun näitä puistoja katselee, niin minusta ne tulee apulannapatsas? Onko sulla mitään pointtia? Minä olen sitä yrittänyt masinoida jo vuosia. Tämmönen vähän niinku sosialistista realismia, missä oltais nyrkkipystys tällai katse eeppisesti itäänpäin tottakai. Ja sellaista mä oon fiilistellyt pitkään, tai joku Apulannan katu tai puisto. Kyllä se patsas olisi kaikista hienoa, koska se on kuitenkin säilyvä monumentti jälkipolville. Että katujen nimet muuttuu ja aukioille istutetaan puita ja muuta. Mutta kyllä patsaat pysyy. Paitsi Venäjällä. Vedetäänkö tästä oikein? Siinä on Chinese restaurant. Fuck you. Meidän levyyhtiömmehän on tämmönen hyvin itsenäinen organisaatio. Me emme muun muassa kuulu tähän ääni- ja kuvatallennetuottajien yhdistykseen AKT:hen. Ja miksi ette kuulu siihen AKT:hen? No, tavallaan miksi kuuluis? Se on yhteinen ammattijärjestö. Yhteinen ammattijärjestö, mikä ei saa mitään aikaiseksi. Jos meillä on ääni- ja kuvatallennetuottajien järjestö, mikä monta vuotta impotenttina mouhoaa, eikä ne saa esimerkiksi niin kuin lobatuksi sellaista lakia, missä niin kun selkeästi piratisoitujen äänitteiden maahantuonti kriminalisoitaisiin. Kun kuitenkin nyt on yhteisesti nähty, että se on vähän niin kuin varastamista, se piratisointi. Ja sitten meillä on sitten semmoinen, että niitä voi omaan käyttöön tuoda muutaman. No se on ihan saatana sama, kun mä kävisin pöllimässä lähikaupasta vaikka 5 kaljaa. Mutta ei se, mitä mä juon nää itse. Ei tää ole paha. Kyllä tämä meidän levyyhtiö on niin kuin tavallaan ihan oikea firma ja oikea levyyhtiö. Ei se ole sellainen, että pojat leikkii ja vittuille. Emma-ehdokkuuksiinhan esimerkiksi niin kuin nämä ei ole vaikuttanut millään muotoa nämä meidän lähettämämme myyntitositteet. Että se on vähän ollut semmoista hiljaisempaa. Mä en tiedä, lasketaanko lahtelaisia kuitteja sitten ollenkaan näihin AKT-tilastoihin, mutta ettei tää nyt meidän AKT-dissailu. Mun mielestä se on vaan hirveetä, että ei uskota mihinkään. Pääsääntöisesti niin mä kyllä melkein sanoisin, että sit voisi olla aika paljon hyötyäkin ja iloa siitä, että meillä olisi tommonen yhteinen. Tai niin kuin olisi se oma uskonto, mikä kokee itselleen tärkeäksi ja niin isoksi jutuksi, että viittii mennä jollekin torille päiväkausiksi niin kuin hengailemaan, että mitä tapahtuu ja mikä meininki, niin seurailemaan. Meillä on iso tyhjiö täällä tuolla osalla. Millä sitä täytetään, niin se onkin mielenkiintoinen kysymys. Niin, että jollakin viihteellä. Viihteellä vaikka. Mutta sitten onko se... Kumpi on sitten parempi, että uskoako Jumalaa ja saako sieltä elämäänsä jotain, vaikka katteleeko salkkareita vai pelaileeko internet-roolipeliä niin kuin minä teen. Meillä on täällä ihmisillä suuri vapaus, mutta mihin sitä vapautta sitten käytetään? Mitä me sillä vapaudella ylipäätään teemme ja toisaalta, että ollaanko me edes niin sivistyneitä kautta viisaita, että pitäisikö meillä edes olla niin kuin sellaista totaalista vapautta? Ja pitäisikö, vielä jatkan sellaisella, että pitäisikö ihmisellä olla se, että
että hetkeksi edes näkisi sitä, että mitä se tarkoittaa, kun sitä vapautta ei ole, tai että joutuisi tekemään jotain sen vapautensa eteen. No, ei mennä siihen sen syvemmin. Me voitaisiin puhua siitä, että ajaudumme. Itse aika hyvä, että viranomainen asettaa niin, määräyksiä, mutta niin. Kun viranomainenkin on vähän hampaaton taas sitten ton Veijo Markkinan edessä, jos ei se viranomainen nyt todella nopeasti tee jotain todella isoa, niin kuseshan me ollaan. Kato, se on just sitä vapautta, että sitä niin, käytetään no, niin on... pitkälle kuin niin. Maa-äiti sietää ja sitten sit niin, mutta sekin on, vasta. Että vapauden nimissä me kusemme muroihimme, mutta kyllä ne on vaan joskus sit syötävä ne murot. Niin se menee.